Sebastian Säkkinen, käsipallokausi päättyi muutama viikko takaperin. Mitä kuuluu käsipalloilijan kesälomaan? No, ekat päivät kauden jälkeen otetaan ihan rennosti vaan. Palautellaan vähän siitä, että nyt ei mennyt kausi ihan sellainen, kun ajateltiin, että olisihan se mitali ollut hauskempi lopettaa kuin nelossijan, mutta otetaan iisisti ja sitten nautitaan Siuntio-kupista, että parhaillaan meneillään tässä näin, että oma kaverijoukkue ollaan pistetty kasaan ja tullaan aina tänne näin joka Siuntio-kuppi. Pelaajia, jotka pelaa käsipalloa, jotka ei pelaa käsipalloa, että tää on hauskaa yhdessä, että otetaan ihan huumorilla tää. Joskus se menee vähän tosissaankin, mutta se on vaan hauskaa silloin. Sitten mennään vähän tulevaisuuteen. Olet juuri tehnyt Atlas Vantaan kanssa jatkosopimuksen. Oliko sopimus helppo tehdä viime kauden jälkeen, mikä oli debyyttikausi Atlas Vantaalla? No, eihän se ole helppoa ikinä. Riippuu vähän miltä kannalta katsoa. Viime kauden perusteella niin totta kai me jatkaa, hyviä tuloksia tehnyt ja hyvän kauden tehnyt. Hauskaa, että pelaa Atlaksessa ja hyvä joukkuehenki ja kaikki toimii siellä. Sitten jos toiset kannat katsoo, niin onhan se aina vähän toivottavasti, että hauko mennä takaisin kotipaikkakunnalle tai ei. Mutta nyt tuli valittua Atlas ja olen tosi ylpeä tai miten sanoa, että valitsin näin, koska tuntuu nyt, että seuraava kausi voisi olla vielä parempi kuin tämä kausi. Debyyttikausi Atlas Vantaalla todellakin oli henkilökohtaisesti aika menestys. Mitä odotat tulevalta kaudelta? Päävalmentaja vaihtuu Mikael Zelmaniin ja ehkä joukkuekin pikkasen muuttuu, mutta mitä odotuksia tulevaan kauteen? No, mä en tee nyt sitä virheitä, että mä en pistä niin kovin odotuksia itteeni seuraavaan kauteen varten. Tämä kausi meni hyvin nyt ja sitten katsotaan, että aina totta kai tavoitteet parantaa seuraavaa kautta ja sitä mä yritän. Nyt pitää vaan omaa kroppaa treenaa, nopeuttaa fysiikkaa, että sitä mä huomasin viime kaudella ainakin, että sitä puuttuu aika runsaasti. Et puolustuksessa mä häviin niitä tilanteita, mutta en mä nyt. Mikael Zelman on hyvä valmentaja, on onnistunut kaikkien joukkueen, missä hän on ollut. Et toivottavasti onnistuu meidänkin kanssa saada tuloksia, kaikki irti, mitä nyt voisi saada Atlaksesta. Sitten vielä viimeinen kysymys. Mikä oli mieleenpainuvin hetki viime kaudesta? Se voi olla eka matsi varmaan Energia-areenalle. Se oli kyllä. Se on hauskaa eka kerran tulla pelan niin sanotusti kotiyleisölle ja onnistua. Vaikka se peli hävittiin myöskin, mutta se oli kyllä. Eka peli oli niin hermostunut olo ja eka pelit piti näyttää ja se oli varmaan se hetki kyllä. Hyvä, kiitos haastattelusta ja takas pelikentälle sitten. Jes, kiitos.